Terve Tanhupallo. Kuule, tiedätkö sä sen nimistä näyttelijää kuin Kiti Kokkonen? Kato, se on nimittäin sillä tavalla, että Kiti Kokkonen näyttelee Putouksessa. Mä en tiedä, ootko sä kattonut, se on koko perheen ohjelmasta ja katsoo yli 1 miljoona ihmistä lauantaina. Mä ajattelin, että se Kiti tietää kyllä sut, koska se näyttelee ihan sun näköistä tyttöä. Mä luulen, että karvamaadolla on tosi kova jano. Se voi juoda siitä, jos se haluaa. Ootko sä kattonut Putousta? En mä oo varma. Niin, sä et ole ihan varma. Oon mä varmaa. Ehkä. Tuleeko se aamulla? Joo, se ei tule aamulla. Mutta semmoisen kysymyksen mä voisin vielä sut kysyä, kun tiedätkö sä, että meillähän on presidentti Suomessa. Hänet valittiin just uudestaan, Sauli Niinistö ja Jenni Haukio, hänen puolisonsa, niin he saivat vauva. Tiedätkö sä siitä mitään? Tiedän. Ja tietääks ne sitä, että myös karvamato sai poikasia? Oikeesti? Samaan aikaan, kun presidentti sai poikasen. Niin, mutta oliko Onneksi olkoon. Sä onnittelet. Sauli Niinistö on 69-vuotias, isä 3. kerran ja äiti on sitten 40. Mitä sä ajattelet siitä? No, en mä tiedä, mitä mä ajattelen siitä, koska karvamatokin on 3 ja se on saanut 57 poikasta. Niin.